A-kohta. Menet hissiin -2 kerroksessa. Menet 3 kerrosta ylöspäin. Missä kerroksessa sinä olet? Tässä on hissin nappulat. Alas tarkoittaa alaspäin. Ja ylöspäin tarkoittaa ylös. Nyt sinä menet hissiin -2 kerroksessa. -2 on täällä. Menet 3 kerrosta ylöspäin. Eli 1, 2, 3. Sinä olet nyt ensimmäisessä kerroksessa. B-kohdassa menet hissiin 3. kerroksessa. Menet 6 kerrosta alaspäin. Missä kerroksessa sinä olet? Eli täältä löytyy 3. kerros. Alaspäin. Ja 6 kerrosta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sinä tulit tänne kerrokseen, eli -3.